No, mä oon Jari Petäjä ja Nummenpyörä on yrityksenä ja polkupyörien kanssa toimitaan. Meillä on käytännössä polkupyöriä ihan vauvasta vaariin ja kaikkiin niin kuin lastenpyörästä sähköpyöriin, maantiepyöriin, erilaisiin harrastepyöriin ja niiden huoltopalvelut, varaosat, tarvikkeet, eli käytännössä kaikki mitä pyöräilyssä ylipäätään tapahtuu, niin löytyy meidän katon alta. Eli meidän yhteinen historia on varsin mielenkiintoinen, että aikanaan Seppo Arnio, joka perusti tilitoimisto Arnion, niin kontaktoi sitten taas Nummenpyörän omistaja, perustajan August Virtasen ja sanoi, että hän voisi hoitaa meidän tilitoimistopalveluja ja sillä tiellä me ollaan edelleenkin, että me ollaan edelleen tilitoimisto Arnion asiakkaana ja nyt sitten yhteinen matka yli 60 vuotta kestänyt. Meillä on tilitoimisto Arnion kautta kaikki taloushallinnon palvelut aina palkanmaksua myöten ja me ollaan kestetty kaikki meidän talouden hallinnan alla olevista toiminnoista niin heille. No, hyvin monella tavalla tilitoimisto Arnio on helpottanut meidän arkea ja se on ollut ihan jo yrittäjyyden tukemisesta lähtien, että mä katsoisin, että meidän yhteistyö on paljon enemmän kuin kirjanpito. Että se koskettaa lähes kaikkea, mitä yrittäjyyteen tulee ja taloushallinto on vain pieni osa sitä. No, me ei osattu odottaa sitä kaikkea kokonaisvaltaista tukea, mitä tilitoimisto Arnio on meille pystynyt tarjoamaan ja erityisesti tämänhetkisen omistajan Matin toimesta ja se on ollut ihan ensiarvoisen tärkeää meille, että me on saatu sparrauskaveria kaikkeen liiketoimintaa koskevissa asioissa. No, suosittelisin tilitoimisto Arniota aivan kaikille. Ei ole väliä, oletko toiminimiyrittäjä tai onko sulla osakeyhtiö, niin tilitoimisto pystyy auttamaan sinua joka tapauksessa ihan kaikissa yrittäjyyteen ja yritykseen liittyvissä asioissa. Ja siitä syystä se on mielestäni hyvä valinta ja hyvä turvallinen verkosto yrittäjämaailmassa. Tilitoimisto Arnio on aivan loistava yhteistyökumppani.